Vai pra lá. Saattaa olla, että kun tuossa keskiviikkonahan meillä on tiukka vääntö. On tosi tärkeä päivä meille kaikille. Mutta hei, heitetään nyt nämä työhommat tässä pois ja otetaan rennosti ja otetaan vähän ja pelaillaan ja pidetään hauskaa. Tero on hakemassa. Meidän pitää olla tauolla. No, mutta oikeasti tästä pitää keskustella. Aili! Merkillinen voima liittyy rakkauteen. Ootko kuullut sanottavan? Onko sulla kaikki hyvin? On. Ihan varmasti. On, kaikki on hyvin.